teidän tulee olla rajan. Aivan Raisi, raisa, rakkaani, reisävä, raisa, rakkaani, raisi, pa-pa-pa-kana. Naan. Se hes. Iso, soos. Pas, ka, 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 koko kakis. Tarmo, mor, tar. Minun isä, esi-isän isä, Persusman. Olen valmis sisansansas. Mes, ka, ki, maha, pä, ukko, koko, re, totta, ta, takai, säs. Rakkaus sun mom. Rauha, rahaa, rusina, kypsää mun raisa. Kakka. Boom.